Thank you.
tanssipeliturnauksen finaalia. Tosiaan perjantaina pelattiin karsintakierrokset. Meillä oli 22 osallistujaa, joista 16 karsiutui sen varsinaiseen turnaukseen, jota lähdettiin pelaamaan kaksoiseliminaatio eli double elimination menetelmällä. Tarkoittain, että pelaajat pelaavat vastakkain, pelataan paras kolmesta ja aina kun häviät kaksi kertaa, eli kaksi kertaa häviät, niin sen jälkeen tikut turnauksesta ulos. Finaalissa pelataan paras viidestä. Meillä on tässä perjantaita kolme parasta. Eli kolmantena tällä hetkellä loser bracketissa Jape, sitten toisena Hippaheikki ja winner bracketissa Mek. Ja ensimmäisenä pelataan Jape versus Hippaheikki ja Jape vasemmalla. Siinä oli joku noobisarja ja siinä oli joku pro-sarja. Niin oli, kyllä. Siellä oli hyvin jännittävää matsia. Noobisarjassa oli 8 ihmisen tappeli ja yksi voitti. Voittaja oli... Ai. Twister! Noobisarjassa. Impa. Ja pro-sarjan voittaja Kea Robe. Kun Jakis-Petterin oli tämä tapahtuman päällinen aihe, niin Anna meni Noobisarjalle. Hän oli antanut tämmösen mukavan Mingnon munan, mutta Jakis-Petteri oli vähän kummallinen tapaus, niin se on hopea. Ja niin Petteri tykkää näistä Mingnon. ちょうだい。